Niin täällä Amussa haastattelussa käsikirjoittaja, kirjailijat Sinikka ja Tiina Nopola, elokuvan Heinahattu Vilttitossu ja Rubensin veljekset pressitilaisuudessa. Ja, toi teidän ensimmäinen Heinahattu ja Vilttitossu kirja julkaistiin vuonna 1989, niin miltä tuntui, että teidän kirjasarjasta on nyt tullut klassikko monien sukupolvien ajaksi? Vastaatko Tiina? No siis, ei klassikko. Hienosti sanottu. Mä en tiedäkään sitä. Eräänlainen. Moderni klassikko. Moderni klassikko. No vau. Joo. Tähän tietysti kun me ollaan tehty varmaan siis lähes 20 Heinahattu-Vilttitossu-kirjaa muutaman 10 vuoden aikana ja tosi kauan tehty niitä ja myös monta näytelmää ja tää oli toinen elokuva. Että niin, hienoa, että kestää edelleen tämä Kattelakosken perheen tarina. Tosiaan 30 vuotta tulee 2 vuoden päästä täyteen, kun ensimmäinen ilmestyy. Niin mitä klassikkoja suunniteltu? Ensimmäinen kirja oli tosi ohut ja aika omituinenkin, eikö ollut? Ajattelin, että tehdään yksi lasten kirja. Niin, se piti olla vain yksi, todellakin. Mä säälin Tiina, kun hän ei ollut kirjailija, kun mä olin tehnyt novellikokoelman Teepus. Hieno ihminen. T-Backs, mä ajattelin, että Tiinakin pitää olla kirjailija. Samanlainen kuin minä. Okei. Okay. No, sitten mä luin netistä, että te olette kehittäneet teidän sarjan tarinat ja dialogin niin kuin puhumalla keskenään, niin kertoisitteko hieman tästä metodista? No, metodi on siis sellainen, että me istutaan vierekkään ja toinen kirjoittaa, tai lähinnä se Sinikka kirjoittaa, koska hän on käynyt konekirjoituskoulun kauan sitten Tampereella. Kurssin, Pirkanmaan. Anteeksi. Niin mulla on 10 sormen järjestelmä. Hän on sitten mieltä, että mä olen liian hidas ja muutenkin kökkö. Kaikin puolin niin konekirjoitushommissa, että mä en hirveästi saa siihen puoleen niin kuin koskea. Mutta istutaan vierekkäin ja tosiaan nämähän on tämmöisiä näytelmällisiä nämä romaanitkin, että nehän on syntynyt todellakin sillä tavalla puhumalla ja ääneen lukemalla. Me sitä rytmiä ja ääni kuunnellaan, sitä kielerytmiä. Ja mulla on tosi tarkkoja se, että mulla on vähän kuin runoilijat tai säveltäjät. Me ruvette vaan kuuntelemaan sanojen äänteitä, ettei se ole liian samantyyppisiä sanoja vierekkäin. Ja me ollaan aivan niin kuin sairaan tarkkoja. Sä oot. Ai se on mä. Niin. Hullu editoija. Mutta me tehdään omiakin, meillä on omakin tuotantoa. Uusi kirja voisi olla. Tämä on ihan hullu editoija. Ja hullu editoija. Niin, voi elää niitä tekee vain toisen kanssa. Koska meillä on sama alitajuntaa, he ollaan muutenkin erittäin erilaisia. Onneksi meillä on ihan omakin erillistuotannot myös. Niin, mä ymmärsin, että toinen teistä on, oliko joku ajatus? Ei, siis piti sanoa, että Sinikka on kirjoittaa myös aikuisille. Aha. Joo, joo. Olen kirjoittanut aina. Mikäs se oli? En tiedä. Niin, mä ymmärsin, että jompikumpi teistä oli enemmän niin kuin se Vilttitossu ja toinen oli sitten Heinahattu, niin kumminpäin tämä nyt meni. Tai että toinen niin kuin antaa dialogin toiselle, ja, tai vuorosanat vai? No, kyllä me nyt tehdään dialogia ihan yhdessä ja ne roolitkin vähän sekoittuu. Mä olin sen lapsena ehkä vähän rauhallisempi. No mulla on helppo eläytyä siis Vilttitossun maailmaan, sanotaan nyt niin, vähän helpompi. Okei. No sitten vuonna 2003 ilmestyi Kaisa Rastimon ohjaaja Heinahattu Vilttitossu elokuva, niin kuin tuossa mainitsittekin, niin miten te päädyitte näin pitkän ajan päästä niin kuin myöhemmin uuteen tämmöiseen elokuvaprojektiin mukaan? Se oli 2002. Editoija. Niin, hyvä. Mällähän on tehty 6 Risto Räppä ja Eila Rampe-elokuva. Ja me oltiin räppäjä putkessa, mutta nyt sitten tavallaan, no me tunnettiin alkoi hirveän, me 4 isotätiä ja vaari. Jotenkin se alkoi siitä, mutta se on tosi pitkä juttu, mitä se voi siitä alkaa. Aku on tässä, siis, oli se rillirousku. Me törmättiin Aku ja Janne Katajaan. Emma tajuttiin, että siinähän on isona rillirousku todellakin. Se lähti tavallaan siitä, on se mielessä ollut, mutta aika on mennyt todella nopeasti, että nyt se oli sitten kypsä tälle. Sitten monipalveluksen kohdalle löytyi sitten Anna Dahlman, joka on ohjannut Siskonpetia ja Niina Lahtisen kautta tavallaan. Ja tämä casting oli ihan samaa mieltä ohi Anna Dahlmanin kanssa. Ja tämä on ollut tosi kiva projekti. Joo. No sitten ihan loppuun kysyisin, että mitä muita esimerkiksi kirjoitusprojekteja teillä on nyt tällä hetkellä käynnissä tai näköpiirissä? Meiltä on ilmestynyt tänä syksynä siis yhteensä tänä vuonna yhteensä 7 kirjaa. 7 niitä, joo. Yksi on tosi Risto Räppän laulukirja. No ja yksi on Risto Räppän Kauhavaarassa kirja, kenttäkirja. Mutta Sinikat on ilmestynyt aikuisten romaani,
Ei kun lyhyt proosa valitettavasti, vaikka meillä no parhaiti odottaa sitä suurromaania. Mutta romaanin aiheita, aikioita. Minulta on tullut Siirikirja ja sitten meillä on tullut yhdessä Risto Räppäjä ja Väärä Vincent ja Heino Pylttus ja Jouluvintiö. Ja sitten vielä tämä elokuvakannella tämä Ruumis ja Veljeks, että siinä on myös elokuvasta kuvia. Joo, okei. Okay. No kiitos oikein paljon haastattelusta ja kiitos elokuvasta myös. Kiitos. Kiitos.